All right. No, kello on nyt tasan joka tapauksessa, niin mä voin tässä vaikka esitellä itseni. Tässä on meidän työjohtaja. Toi on blurilla ei näykään, mutta kissa pöydällä. Eli tosiaan mä oon KV-koordinaattori Emma ja mä oon täällä selostamassa tämän päivän merkojen opinto-osien. Jaan täältä puheenvuoroja ja sitten vastaan kysymyksiin osaamiseni mukaan. Eli ihan alkuun me voitaisiin ottaa Filippa kertoa sisällön tuotannosta. Oletko Filippa paikalla? Joo, mun nimi oli tosiaan siis Filip ja mä opiskelin toista vuotta nyt tänne Merkonomiksi ja mä valitsin erikoistumiseksi just sen markkinoinnin ja viestinnän ja sisällötuotannon sekä sitten tapahtumatuotannosta mä myös kerron. Ja näin aluksi voisin lukea muistiinpanot, mitä mulla on tästä. Eli siis markkinoinnin ja viestinnän sisällön tuotannon kurssilla tutustutaan erilaisiin ohjelmiin, joilla pystytään tuottamaan ja julkaisemaan monipuolisesti sieltä eri kanaviin. Opitaan muun muassa muokkaamaan kuvia kuvan käsittelyohjelmalla, eli me ilmoituksia taisto-ohjelmilla, digi- ja somekanavat ja niissä julkaistava sisältö on keskeisessä roolissa kurssilla. Toki kurkistamme markkinointiviestinnän tunneilla myös perinteisempiin kanaviin ja markkinoinnin keinoihin, kuten print-ilmoitteluun, julisteisiin ja esitteisiin sekä verkkokaupan ja nettimaailmoihin. Kurssilla saa päästä luovuuden irti ja niin tekstin kirjoittamiseen kuin visuaalisuuden suhteen. Lisäksi markkinointiviestinnän kurssilla on hakusanamainontaa, juridiikkaa, analytiikkaa ja kampanjointia. Kurssi on hyvin laaja ja monipuolinen katsaus aiheeseen ja siellä pääsee paljon tekemään itse asioita. Joo, ja nyt voisin sanoa, että olisi niin kuin tälleen, niin kuin helposti sanottuna tai lyhyesti sanottuna, että markkinointi on just sitä, että niin kuin tehdään mainoksia niin kuin markkinoiden yritystä, että mainostetaan yritystä ja palveluja ja kertoo sitä kaikkein sisältöä ja houkutella asiakkaita ostamaan tuotteita tai vastaavaa. Ja mä valitsin markkinoinnin yhdeksi erikoistumisista, koska mä oon itse niinku kiinnostunut niinku mainostamisesta. Näkisin itseäni tulevaisuudessa töissä markkinointitoimistossa, just niinku tekemässä mainoksia tai kampanjoita. Ja sitten sen lisäksi mä valitsin tapahtumatuotannon. Ja tapahtumatuotanto on aika sellainen, no mitä nyt tapahtumia järjestetään ja niin kuin opiskella sitä, että miten suunnitellaan tapahtumia, minkälainen on hyvä tapahtuma, hyvin järjestetty ja kaikkea käytännön juttuja tapahtumien järjestämisestä. Ja sitten lisäksi siihen kuuluu myös projektissa toimiminen, jossa just mietitään, että millainen on hyvä ryhmä toteuttamaan projekteja, millainen on hyvä piti, millainen on onnistunut projekti, päästään myös tekemään projekteja itse. Että just, että se yhdistyy toi markkinointi ja tapahtumatuotanto siinä kurssissa, että päästään markkinoimaan itse tapahtumaa, jos halutaan sellainen järjestämään se ja sitten suunnittelemaan sitä. Et on monta vaihtoehtoa. Eri urheilutapahtumia, jotka on niinku valmiiksi niinku suunniteltu ja sitten niitä vaan niinku viedään eteenpäin. Tai sitten voi myös suunnitella ihan itse kokonaan tapahtumaa. Itse ainakin suunnittelen kokonaan itse sellaisen tällaisen paneelitapahtuman. Eli siellä on eri puolueiden edustajia just väittelemässä ja sitten niinku plus on se, että saataisiin nuoria äänestämään ja ottamaan niin selvää, että mitä eroa alueissa on ja miksi on hyvä äänestää. Sitten tähän kohtaan voisi ottaa myös kysymyksiä, jos sellaisia on. Joo, eli siis kannattaa rohkeasti avaa mikkiä. Voi laittaa myös chattiin kysymys, jos ujostuttaa. Meidän opiskelijat on ehdottomasti parhaita vastaamaan näihin kysymyksiin. Mutta jos ei löydy kysymyksiä, moi. Niin mulla on aina kysymyksiä. Moi. Moi, kysy vaan. Ei oikeastaan mitään kysymyksiä. Okei. Filip, haluaisitko kertoa, että mitkä on sun mielestä ollut kaikkein siisteimpiä kursseja, missä olet päässyt toimimaan? Tai varsinkin niin kuin markkinoinnin puolesta sanoit, että sua kiinnostaa, niin mikä on ollut kaikkein siisteintä? No siis mä aloitin nyt tammikuussa nyt markkinoinnin ja tapahtumatuotannon kurssit, koska me ainakin kakkosvuoden opiskelijoilla oli sillä, että eka vuosi oli perusopintoja, missä kaikki oli niin kuin opiskelemassa ja asioita. Ja nyt sitten niin kuin tokan vuoden puolesta välistä työharjoittelun jälkeen
erikoistumiset, jotka valittiin viime keväänä. Että mä oon nyt itse tapahtumatuotannon ja projektistutemimisen kursseilla. Sitten mulla on myös myyntiä. Että ei ollut hirveästi mitään nyt viikon ajan. Että, no, mun mielestä on siistiä, jos toi tapahtumatuotanto pääsee oikeasti suunnittelemaan jotain hauskaa. Ja saa sen kunnan mahdollisuudet ja edellytykset. Että toi on aika, tos on myös hyvä asia, että se on niinku tosi itsenäinen toi tapahtumon tuottaminen, koska no, kaikilla on eri suunnitelmat. Mun mielestä se on siinä just parasta, että voi niinku tehdä sitä, mistä tykkää. Ei tarvitse tehdä sitä, mitä kaikkien pitää tehdä, vaan just kiinnostuksen mukaan. Niin ja pääsee käyttämään vähän luovuutta siinä, että miten markkinoida erilaisia tuotteita ja palveluita ihmisille. Yeah. Onko tämä jollain muulla mikki auki vai oot sä jossain melusessa paikassa? Mä oon kahvilassa ja saattaa olla vähän taustamelua. Okei, okay, no mutta se ei haittaa. Mikä susta tulee isona? Tai kun sä valmistut, niin mihin sä haluaisit sen jälkeen lähteä? No nyt tämän tutkinnon jälkeen tavoitteena olisi just niinku markkinointia sitä jotain vastaavaa just mainosten parissa toimiminen, mutta olen itse ajatellut ainakin jatkaa just jatko-opintojen tai korkeakouluun. Ja nyt mä niinku mietin myös yliopistoa vaihtoehtona, koska moni ajattelee, että ammattikoulusta ei voisi mennä yliopistoon, vaikka totuus on toinen. Voi mennä, ei voi hakea niin kuin todistusvalinnalla, mutta voi kumminkin hakea pääsykokeilla. Et itsellä oli just se, että opiskella valtiotieteitä ja haen sinne pääsykokeilla valmistuttua. Joo, ja toi on ihan totta. Ja itse asiassa noista jatko-opinnoista tosiaan tunnen yhden kaverin, joka on päässyt suoraan todistusvalinnalla ammattikorkeeseen, mutta ei kannata just unohtaa sitä, että yliopisto voi hakea myös kokeilla, että se ei tosiaan poissulje mitään. Hei, kiitos Filip. Onko Jenni paikalla? Hei, olisi yksi kysymys. Kerro. Niin, että sitten kun valmistuu niin merkonomialalle, niin onko sitten mitään työpaikkoja niin kuin valittavan? On vaikka mitä. Filip osaa kertoa noista markkinoinnin ja tapahtumatuotannon työpaikoista. Haluaisitko sä avaa tuota pikkusen? Niin, tai sille, että joo. Jos on niin semmoinen, mistä saa niin paljon rahaa. No paljon rahaa. Niitäkin löytyy itse asiassa. Me käydään läpi pikkuhiljaa nämä kaikki osa-alueet. Eli sekin tulee kyllä. Eli meillä on finanssi- ja taloushallinnon puolella on töitä. Mutta se ei tarkoita sitä, että jos opiskelet markkinointiin, niin sä et saisi hyvää palkkaa. Eli se on paljon omista taidoista ja siitä niin kuin kiinni, että mihin sä haluat mennä töihin. Että jos se raha on se, joka ratkaisee, niin kyllä niitäkin löytyy niitä työpaikkoja. Niin, no onhan sitten ihan hyvä olla semmoinenkin, että niinku tykkää itse siitä työstä, mutta kyllä se rahakin natsaa. No esimerkiksi markkinoinnin puolella markkinointiassari tienaa semmoinen, sanotaan, että 2,5 tonnista puhutaan suunnilleen. Ja markkinoinnin alallakin on tosi erilaisia työpaikkoja, eli tuo markkinointiassari on yksi. Sitten on tapahtumatuotanto. Mulla on yksi kaveri, joka on merkonomiksi valmistuneena. Sen oli kannattavampaa jäädä töihin kuin jatkaa opiskelemaan, koska se saa niin hyvää palkkaa. Eli kyllä sieltäkin puolelta löytyy ihan tosi hyviä duunipaikkoja. Mutta toki palkkavertailua voi tehdä itsenäisesti, eli googlaamisella löytyy aika hyvin tietoa siitä, että minkälaisia palkkoja eri aloilta saa. Yes. Mutta jatketaan eteenpäin. Onko Chris paikalla, talous ja finanssi? On yrittänyt soitella, en tiedä, onko löytänyt paikalle. Oletko Chris paikalla? All right, ei ole vielä. Onko Rania täällä? Mä oon täällä. Joo, haluaisitko kertoa vähän kaksoistutkinnosta? Joo. Eli mä oon tokalla vuodella ja mä oon kaksoistutkinto-opiskelija. Eli mä tällä hetkellä opiskelen merkonomiaa, kirjanpitoa, olisiko taloushallintoa ja sitten samalla lukio-opinnot. Ja nyt kaikista ensin mä vaan kerron mun lukkarista, että mulla on iltalukio, mutta sitä ei ole pakko ottaa. Että saattaa olla, jos te ette halua ottaa ekstra opinnoit, niin sit voitte, teidän lukkarit saattaa olla vain 9-4, mikä on se peruslukkari. Mutta kun mä oon ottanut iltalukio, niin sit mulla on se 9 aamusta 9 iltaa 8, mutta se ei ole joka päivä, olisiko viikossa 2 kertaa.
Ja siinkin on sit aika paljon, sit, mulla on sitten hyppärit, olisiko 3 tunnin hyppärisin keskellä, niin sitten mä ehdin tehdä silloin kouluhommia tai käydä kavereiden kanssa jossain tai sitten käydä salilla tai jotain. Ja sitten mitä muuta kaksoistutkinnoista olisi vaan, että amiksen opinnot ja sitten kaksoistutkinnon opinnot pitää sitten aina erotella, että ei niitä saa sitten jotenkin sekoitettua ja pitää muistaa, että niitä ei voi sille, että tekee paremmin amiksesta ja ei lukiosta ja sitten toisen päin, että ne molemmat on yhtä tärkeät. Ja sitten vaan pitää käyttää oman ajansa siihen, kun kaksoistutkintohan on haastavaa. Mutta sitten jos osaa käyttää ajansa siihen, että oikeasti opiskelee ja ei jätä kaikkea viime tippaan, niin sitten pärjää ihan hyvin. Ja itsekin, jos vaikka käyn iltalukiossa, niin mulla on ihan hyvin aikaa käydä kavereiden kanssa, että tällä hetkellä mä käyn töissä myös ja sinnekin on ihan hyvä aikaa. Ja mitä muuta? Mä päätin tulla kaksoistutkintoa vaan sen takia, että tulevaisuuden kannalta, että jos mä tulevaisuudessa tällä hetkellä mä en nyt näe, että mä olisin tarvinnut ne lukio-opinnot, mutta jos mä tarvin, niin sit mulla on ne lukio-opinnot siinä, että ei tarvitse sit stressaa siitä. Ja mä oon tosi tyytyväinen siihen päätökseen. Okei. Me viimeksi puhuttiin siitä, että sä opiskelet tosiaan iltalukiossa sen takia, että sä halusit opiskella niitä aloja, mitä meillä ei opeteta tuolla Pasilassa. Eli haluaisitko kertoa pikkusen siitä? Joo, eli meidän Pasilassa Töölön yhteisaikuislukio meille tarjoaa, olisiko matikkaa, lyhyt matikkaa, äidinkieltä, englantia, YH ja terveystietoa. Niitä voi ottaa, tai sitten jos haluaa opiskella jotakin muuta, eli esimerkiksi että mä haluan siinä opiskella psykologiaa, niin sitten se on tarjolla iltalukiossa. Niin sen takia mä käyn iltalukiossa, jos ette halua jotain ekstraa sen päälle, niin voit ihan hyvin pärjää siinä päivälukiosta. Joo, ja sitten tuossa aikaisemmin kysyttiin siitä, että maksaako se jotain? Joo, eli jos, no meillä on monta vaihtoehtoa, mistä voidaan käydä, niin se yleisemmin olisi se Töölön yhteisaikuislukio, niin se maksaa, mutta ei ole mitenkään hirveän paljon. Mutta jos ei halua nyt maksaa yhtään, niin sitten olisi vaihtoehtona Helsingin aikuislukio myös, että siellähän mä käyn tällä hetkellä, että se on niin sit ihan ilmatteeksi. Okei, miten pitki, tosiaan sanoit, että sulla alkaa 9:00 ja loppuu 8:00 ja sitten on muutama hypäri siinä välissä, niin miten sä oikein jaksat? Tai uskallatko suositella muille kaksoistutkintoon, kun se on noin pitkiä päiviä? Ihan kyllä suosittelen, vaan sen takia, koska että kun ne hypärit, niin sit siihen aikaan mä oon kyllä ottanut päikkärit ja kaikki silloin kanssa, niin ei siinä oikeastaan mitenkään stressissä, kun ne hypärit on niin pitkiä, että siellä ehtii tehdä mitä kaikkea haluaa, ja sit illalla on vaan se tunnin tai kahden, niin siellä on ihan hyvin aikaa, että se on vaan nyt, että mitä sä itse käytät sun aikaa, niin sehän riippuu siitä, että jos mä sanoin, että vaikka mulla on iltalukio ja aamulukio tällä hetkellä, niin mä eihin käydä duunis. Että se on ihan hyvin, ja tällä hetkellä mulla on 4 päivää viikossa vaan koulua yhteensä. Että se voi olla ihan silleen helppoa, jos sä osaat vaan silleen käyttää omaa ajansa siihen. Niin, että sun pitää oppia organisoimaan aika hyvin sit sitä aikataulua. Että se on toisaalta ihan tosi tärkeä taito, koska sitä tarvii sit aikuisiällä myös tosi paljon. Joo. Onkohan Jenni löytänyt paikalla? Kiitos, Rania. Ei mitään. Ei ole Jenni. Haluaisit Sakaria kertoa urheasta? Jenny ei valitettavasti niin pääse paikalle ja sama Chris niin myöskin niin ei pääse paikalle. Semmoinen huomio täältä huutelen väliin. Joo, yritinkin tuossa soitella, mutta hei, jos Tarja on paikalla, niin Tarjahan osaa kertoa meille myös tuosta urheaopinnoista. Onko Tarja vielä mielestä? Kuuluuko mun ääni täällä? Kuuluu. No niin, hei kaikille. Eli meillä on mahdollisuus hakea, jos on SM-tason urheilija, niin tuohon pääkaupunkiseudun urheaakatemiaan. Ja jos ei sitten ihan vielä SM-tasoa ole saavuttanut, mutta kuitenkin tavoitteellisesti harrastaa kilpaurheilua, niin on mahdollista päästä ja hakeutua meidän oppilaitoksen omaan huippu-urheilutiimiin.
Ja meillä on tarjota sitten opiskelijoille muun muassa kaksi kertaa vuodessa mielenkiintoisia asiantuntijaluentoja, sitten mahdollista räätälöidä opinnot sen urheiluuran kaksoisuran ehdoilla, eli sovittaa aamuharjoittelut, leiritykset, kilpailumatkat, sitten niin, että se opiskelu myös onnistaa. Ja meillä on myös koulussa sitten kilpaurheilujoukkue, urheiluyksilölajeissa kilpailutoimintaa. Ja on myös sitten erilaisia kerhoja. Näin. Okei, kiitos Tarja. Ihan mielenkiinnosta, minkälaisia, sanoit tuossa, oliko yleisurheilu, mutta mitä muita, minkälaisia urheilulajeja meillä on enimmäkseen? Tai no, meillä on aika paljon joukkuelajien urheilijoita, jalkapalloilijoita, sitten on jääkiekkoilijoita, sitten yksilölajien urheilusta kamppailulajien urheilijoita, yleisurheilu mainittiinkin, löytyy tennispelaajaa ja vähän vuosittain vaihtelee sitten. Okei, eli jos mä haluaisin liittyä tähän urheilutiimiin, niin kehen mun pitäisi olla yhteydessä? Kun olet tullut hyväksytyksi meidän oppilaitokseen opiskelijaksi, niin sen jälkeen sitten tulee tiedotteet, eli hakeudutaan sitten sähköpostitse tai Wilman hakulomakkeiden kautta näille urheakoordinaattoreille, eli Toivosen Tarulle, Airaksisen Tarjalle tai Kärkkäisen Petterille, tai meille kaikille ne hakemukset sitten tulevat. Okei, kiitos. Ja tosiaan muistuttelen täällä vielä, että kysyä saa ehdottomasti. Täällä on muutama kysymys tullutkin. Eli ihan ekan täällä kysyttiin tuosta ulkomailla opiskelussa kaksoistutkinnossa. Mä kerrosin ihan just, mä oon siis KV-koordinaattori, eli mä oon paras ihminen vastaamaan tähän. Sitten täällä oli kyselty noista keskiarvoista, niin muistaakseni se oli 7,6 jotakin. Muistaako Kirsi tarkemmin, että mikä oli kaksoistutkintoa se alaraja? Joo, eli kaksariin oli toiseen semmoinen 7,5 ja toiseen 7,6. Ihan hetkinen, jos tuosta pikkasen luntataan. Löytyy siis, kun meillä on tämmöinen bc.fi/yhteishaku, niin siellä on ihan lopussa näkyy, no tuossa noin Jaakko näyttikin kommentoivan tuonne noita keskareita, keskiarvoja chattiin. Eli liiketoiminta oli 7,67, tieto- ja viestintätekniikkaa 7,55, sellaiset keskiarvot. Okei, kiitos Kirsi. Mä en olisi löytänyt tuota tietoa noin nopeasti. Sitten täällä on kysytty, että miten aikuisten päiväkoulutus ja peruskoulupohjainen tutkinto eroaa toisistaan. No ihan ekan se, että jos on aikuisopiskelija, niin pystyy hyväksi lukemaan paljon sellaisia yleissivistäviä kursseja. Eli todennäköisesti sulla on jotain tutkinto tai jotain muita opintoja taustalla. Eli silloin ei tarvitse niitä peruskoulupohjaisten esimerkiksi vaikka ruotsin tai englannin kursseja välttämättä käydä. Sitten totta kai jonkun verran sisällöllisesti ei välttämättä hirveästi eroja, mutta esimerkiksi aikuisten päiväkoulutus on pikkusen ehkä monikulttuurisempi, eli sieltä saattaa löytyä pikkusen silmiä avaavammin erilaisia kulttuureja ja se, että pääsee toimimaan tosi erilaisessa verkostossa. Mutta näihin tosiaan pystyy vastaamaan Futura paljon paremmin, ja meillä on Susanna sitten kertomassa ihan loppuun siitä. Mutta mä jään tuossa nopsaa mun näytön. Mä näytän vähän tuota meidän karttaa, eli miltä näyttää meidän partneruus. Eli tosiaan meillä on tosi paljon Euroopassa paikkoja, mihin meidät voi lähteä. Eli ihan lyhkäisesti meillä on projekteja, joihin opiskelijat voi osallistua. Eli yksi on esimerkiksi Nordplus, jossa käydään viikon verran Ruotsissa, sitten käydään viikon verran Islannissa, ja sitten nämä islantilaiset ja ruotsalaiset tulee viikoksi Suomeen. Eli tässä on tämmöinen niin kuin ystävyyskoulujen kanssa toimiminen, eli tutustutaan kulttuuriin, tutustutaan heidän kouluun, heidän erilaiseen opetukseen, ja sitten käydään esimerkiksi yritysvierailulla.
Ja sitten toinen semmoinen tosi suosittu on, meillä on Berliinissä on 2 viikon Saksan seminaari. Eli pääsee sinne, koulu maksaa lennot ja majoituksen, ollaan 2 viikkoa, tutustaa 2 eri kouluun. Ja totta kai saksalaiseen työkulttuuriin ja kulttuuriin yleensä. Ja tämä on ollut ihan sairaan suosittu. Ja sitten vastaavasti meillä tulee myöskin sitten, meille kampukselle tulee Saksasta ja yleensä Hollannista vieraita keväisin. Eli vietetään sitten 2 viikkoa täällä, jolloin pääsee mukaan sitten taas suunnittelemaan iltatoimintaa. Sitten pääsee mukaan just yrityskierroksille ja noin. Sitten meillä on tietenkin mahdollisuus lähteä työssä oppimaan ulkomaille. Kysyttiin sitä, että voiko kaksoistutkintolainen lähteä ulkomaille opiskelemaan. Kyllä voi, eli kaikki on siis räätälöitävissä. Jokaisella, joka tekee amistutkinnon, on joka tapauksessa työssä oppimiset, eli se on ihan täysin mahdollista. Eli tosiaan meillä periaatteessa taivas on vaan rajana, mihin tahansa voi lähteä. Pikkusen on eroja sitten rahoituksen kanssa, niistä mä voin sitten kertoa tarkemmin, kun olette jo meillä opiskelemassa. Mutta hirmuisen suosittuja meillä on Espanja, sitten meillä on Maltalla on tosi paljon porukkaa. Briteissä on ollut, tällä hetkellä selvitellään, että mikä meidän tilanne on tulevaisuudessa. Viisumeista en osaa vielä ihan hirmu tarkasti sanoa. Sitten totta kai Euroopan ulkopuolella on myös mestoja. Meillä on lukukausivaihto Jenkeissä, Michiganissa. Ja tänne itse asiassa toivotaankin noita urheilu-opiskelijoita, tai jos on muuten urheilutaustaa, niin toi on siis ihan yliopisto. Niin sinne toivotaan aina urheilullisia ja hyvän tuulisia opiskelijoita. Sitten mennään tänne Aasian puolelle. Meillä on Intiassa ja Kiinassa tämmöinen yhteistyö, eli lähdetään vähän lyhyemmäksi aikaa, eli 4-6 viikkoa ollaan suomalaisen opiskeluryhmän kanssa tutustumassa sitten näihin kulttuureihin, että niissä on sen verran paljon noita kulttuurieroja, että siinä on ajateltu niin, että tarvitaan vähän tukijoukkoja. Sitten meillä pääsee Japaniin. Meillä on tämmöisiä kauppakamarit yhteistyötä, Japani, Hong Kong, sitten on ollut Briteissä, Hollannissa ja Jenkeissä. Meillä itse asiassa yksi opiskelija pääski Hong Kongiin ja tekee tällä hetkellä Hong Kongin kauppakamarille töitä. Ja sitten ihan tälleen omakohtaisesti voin kertoa, mulla on kavereita, jotka on BCL-opiskellut, ollut Taimaassa muun muassa, sukellusfirmassa töissä. Yksi on ollut Australiassa, eli periaatteessa mihin tahansa voi lähteä, että ne mielenkiinnon kohteet on tavallaan se meille paljon olennaisempi asia. Mutta tosiaan mielellään jatkan tästä keskustelua. Muu voi ottaa yhteyttä, mä pistän tuohon mun sähköpostiosoitteen, jos haluaa tietää pikkusen tarkemmin näistä vaihtoehdoista. Mutta täytyy vielä mainita sekin, että kaikillehan matkustaminen ei ole se ehkä oma juttu, niin meillä on muitakin tapoja kansainvälistyä, eli meillä järjestetään kampuksella erilaisia tapahtumia, ja meillä on tosi monikulttuurinen koulu, eli me myös mahdollistetaan niin kun sen kansainvälisen kokemuksen saaminen myös Suomessa, eli ei tarvitse olla huolissaan, jos se matkustaminen ei ole se oma juttu. Ja sitten viimeiseksi mä päästäisin Susannan ääneen Futurasta kertoa pikkusen enemmän meidän opiskelijapalveluista. No niin, moikka moi kaikille teiltä, teille siellä kotikatsomoissa täältä vehreästä Vallilasta. Moi. Tervehdin teitä. Mä jaan mun näytön nopsaan tästä, niin sitä kautta saatte tästä niin kuin helpoimmin käsityksen oikeastaan tästä palvelusta, mikä teille opiskelijoina sitten meillä on tarjolla. Ja itse asiassa myös sen jälkeenkin, sit kun aikanaan meiltä valmistutte, niin Futuran palveluja voi käyttää myös silloin. Eli tämä on aikanaan lähdetty ihan 1,5 vuotta sitten opiskelijoiden kanssa pohtimaan, että miten te saatte, niin kuin miten meidän olemassa olevat opiskelijat saa löytää niin kuin palvelevat henkilöt niiden opettajien lisäksi. Tavallaan kun iso oppilaitos ollaan, niin sitä kautta sit meillähän on paljon tukipalveluita tietyllä tavalla, että hommat rullaa niin kuin tarkoituksenmukaista on. Eli se opetuksen lisäksi sitten tietenkin niin tukipalveluihin, mä edustan tässä nyt 10 ihmistä, meillä on tällainen palvelu siis kehitetty kuin Futura, jossa on sitten tavallaan yhden katon alla sitten, kun
koronatilanne on vähän rauhallisempi, niin kirjaimellisesti huoneessa on aina oikeastaan ovi auki tiistai, keskiviikko ja torstai, ja palveluaikojen lisäämistä mietitään. Tällä hetkellä palvellaan vaan etänä meidän opiskelijoita. Meidän tähän palvelutiimiin kuuluu meidän opinto-ohjaajia, niin kuin näette keskiviikkoisin. Meillä on Emma kuuluu kollegansa kanssa myös, eli näitä kansainvälisiä asioita voidaan käydä tavallaan tässä läpi. Meillä on oppisopimusneuvontaa Futuran palveluissa ja sitten on yrittäjyysneuvontaa. Meillä on erilaisia tapahtumia valtavasti, ikään kuin tämä Futura on sellainen sateenvarjo, jonka alla sitten tavallaan kaikkea on saatavilla yhdessä Teams-ruumissa tällä hetkellä, mutta jatkossa sitten ikään kuin yhdessä isossa luokka kautta mukava hengailutilassa, jossa meillä on näin vehreää kuin täällä Vallilassakin. Sen lisäksi tosiaan paljon autetaan teitä opiskelijoita tämän Futuran puitteissa siihen työpaikalla tapahtuvaan oppimiseen liittyen, mistä tuossa Emma käytti nimitystä työssä oppiminen. Eli sitten myös parraillaan sen lisäksi kesätyöhommissa opiskelijoita ja vaikka sun vallan mitä. Mutta idea siis tosiaan oli se, että ei tarvii haahuilla pitkin koulun käytäviä tai tutkia loputtoman tuntuista intraa, opiskelijaintraa tai muuta, vaan että tosiaan täältä yhdestä paikasta aina sitten palvelua löytyy. Ja tietenkin tätäkin palvelua kehitetään koko ajan, eli pysykää kuulolla sitten, jos meille tulette opiskelijaksi, niin että mitä kautta sitten tosiaan, että jos tulee kehitysehdotuksia tähän liittyen, niin niitä otetaan vastaan. Meidät tavoittaa kaikilla mahdollisilla välineillä, mitä nyt on tällä hetkellä tarjolla oikeastaan, paitsi tosiaan fyysisesti ei juurikaan oppilaitoksessa nyt sitten olla oltu. Ehkä pähkinänkuoressa tämä Futura-palvelu nyt hakekaa meille. Apua saatte ja tukea sitten, kun sisälle pääsette, niin räätälöidään teille just sellainen tulevaisuus, kun te haluatte, ja Futura tässä teitä sitten auttaa. Kiitos. Jes, kiitos Susanna, ja toi on tosiaan semmoinen palvelu, että tässä varmaan tulee ihan hirveästi käsitteitä, mitä ei vielä tietenkään voi ymmärtää, niin toi Futura on semmoinen, mistä saa selkokielistä ohjeistusta erilaisissa tilanteissa, ja tota voi tosiaan hyödyntää opiskelun aikana ja sitten tietenkin opiskelujen jälkeen. Ja tuota vielä Taru onkin laittanut, tosiaan unohdin mainita, mä oon pikkusen sekaisin, kun täältä puuttuukin yhtäkkiä ihmisiä, mä oon itse ehkä pikkusen paikkailemaan heidän paikkaa, tosiaan vielä noista kansainvälisistä opinnoista, niin erona lukioon, kuten varmaan moni tietää, niin erilaiset vaihdot on yleensä ihan simokalliita, eli siis puhutaan monista tuhansista euroista, niin meillä on semmoinen kiva tilanne, että teille se ei maksa oikeastaan juuri mitään, eli meiltä on mahdollisuus hakea apurahoitusta Erasmuksen kautta. Sitten jos on ei meidän kumppanimaa, niin sitten on tosiaan toi SLK-säätiö, mikä rahoittaa osittain ainakin matkoja. Eli meillä ennemmin kannustetaan tällä tavalla kansainvälistymään. Eli se, että se ei maksa ihan älyttömästi ja se ei ole mitenkään meillä elitistinen tämmöinen tapa toimia, vaan se, että me toivotaan, että mahdollisimman moni ja mahdollisimman erilaiset ihmiset pääsee toimimaan erilaisissa ympäristöissä. Ja ihan lyhkäisesti vielä, mä en ole täällä nyt esittelemässä finanssi- enkä talousalaa, mutta ne on meillä yksi ja sitten yrittäjyys on toisena, mitkä jää nyt pois tästä. Eli ihan lyhyesti meillä voi tosiaan opiskella, joku kyseli rahan perään, niin talous- ja finanssiala on semmoinen, missä on varmasti tulevaisuudessa aina työpaikkoja. Eli ei tarvitse olla hirmu hyvä matikassa esimerkiksi, pärjää vähän huonommallakin. Oppia tänne tullaan oppimaan, eli siis ei siitä huolta. Ja erilaisia työpaikkoja löytyy esimerkiksi taloushallinnon puolella, on reskontraa, on tilitoimistoja. Sitten finanssialalta on vakuutustoimistoja, on pankit. Mulla on yksi kaveri esimerkiksi BC:ltä valmistunut, oli pankissa ja on edelleen töissä. Eli sieltä varmasti löytyy. Sitten me totta kai kannustetaan yrittäjyyteen. Nyt meillä ei täällä ketään yrittäjäopiskelijaa, mutta meillä on Futurassa muun muassa on sparrausta, eli opastetaan siinä, että miten saa esimerkiksi apurahoitusta, starttirahaa,
miltä näyttää liiketoimintasuunnitelma ja sitten, että sitä tukea saa ihan jatkuvasti. Mutta tässä ihan tosi lyhykäisyydessä nämä Merko-opinnot, tuleeko jotain kysyttävää? Jees, aika hiljasta on. Sano vaan. Okei. No jos ei ole mitään kysyttävää, niin me toivotellaan täältä BC:n puolesta erinomaista iltapäivää. Ja toivotaan, että me tavataan teitä mahdollisimman montaa teistä ensi syksynä. Itse voisin toki hiukan suositella se, että mä oon itse tykännyt olla töissä. Meillä on hirveän hyvä ilmapiiri ja mitä mä oon kuullut ruohonjuuritasolla, niin jengi on kyllä tykännyt tosi paljon. Et rohkeasti vaan sitten yhteyttä, jos tulee jotain kysyttävää. Futuraan saa laittaa viestiä, sähköpostia. Multa voi kysyä. Meidän markkinointi varmasti jeesailee. Eli mitä tahansa, jos ei nyt muista kysyä, niin voi kysyä myös myöhemmin. Jees, mutta mukavaa iltapäivää kaikille ja nähdään mahdollisesti syksyllä. Moikka!